kun me ollaan kuvattu meidän ajankäyttötapoja silloin aikana. Pulukkailuhan, potkukelkkailu, ne nyt oli, pulukkailu oli harrastus ja potkukelkkailu oli siis kulkupeli. Me tehtiin 3 tunnin elokuva vuonna 1993. Ja tää on nyt kasattu ikään kuin sitten niistä pätkistä. Kun tässä on tää teidän juuri ilmestynyt kokoelmalevy Olen pahoillani, ja täälläkin puhutaan tässä, niin tässä albumin kirjassa, niin täällä oli joku sellainen kohta, missä puhutaan tästä niin pulkkailusta, tai että ahkerien simpanssien kanssa puhuttiin keikan jälkeen pulkkailusta, niin itse asiassa kuinka lähellä tää pulkkailu on teidän sydäntä? No siis ei me nykyään päästä sillä lailla pulkkailemaan, koska me ollaan Tampereella. Tuossa huhtikuun alussa me ollaan menossa Ylläkselle keikalle, ja sitten me toivon, että me pääsen isoon mäkeen laskemaan. Onko suksissa sitten jotain vikaa? Tai on siinä, kato, siis Suksissa on kaikki vialla. Niin, siis Vortex ja Sarvis, ne on nämä 2 päämerkkiä, joiden paremmuudesta kilpailla. Mä oon ollut aina näitä Ortex-jätkiä, koska niin Sarvis on liian löysä kaarteissa. Toisaalta taas isommalle henkilölle Sarvis sopii paremmin, koska siinä levennys on siellä reunoilla. Että Ortex on semmoinen vähän semmoinen niinku hiekkalaatikko. Perse mahtuu kyytiin. Niin. Mitäs toi stiikailuosasto, ei se ole teitä? Ei meillä ole koskaan tarpeeksi tiikoja, että me käytiin Pulukat on halapoja, niitä joskus myös löytää rinteistä. Joskus myös saattaa hukata rinteeseen, jos poliisit tulee paikalle. Onko teistä